vittumainen aita, tämä herneaita. Tämä taipuu tuulessa kuin kaisla. Kun olisi hyvä kone, niin ei se auta, kun se lähtee kiipeämään. Tämä on ennenkin nähty ja varmaan monilla tiedossa. Jos on kuollutta oksaa täällä välissä, niin se tekee sen ihan samalla lailla. Se kiipeilee. Tällä saa ihan niin puhdasta leikkuun jälkeen tämmöisellä koneella. Ja tosiaan niin tässäkin olisi ollut varmaan paikallaan melkein vetäjä. Juuresta alas tässä oli aika paljon kuollutta ja tautia ja vaahteraa seassa, etc. Mutta jatketaan nyt silpasten tää loppuun, että tässä on mennyt rapiat 4 tuntia. Voi että tulee 5 tunti täyteen, niin kuin epäilinkin. Ei mitään, homma jatkuu. talonmiespalvelu@gmail.com, ottakaa yhteyttä, jos haluatte, että saavun paikalle erilaisten sahojen kanssa ja silipasen niin sanotusti tasaiseksi sileäksi tai mitenkä vaan sovitaankaan. Se on moro.